Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Oscar-ehdokas elokuvien arvostelut jatkuu. Vuorossa on 4 Oscarin ehdokas Train Dreams, joka on Netflix-tuotantoa. Itselle tuli hieman yllätyksenä, että tämä leffa oli Netflix-leffa. Ja koska mä kuulin siitä, kiitos Mikä homma podcastin Allun, niin mähän päätin sen heti katsoa, koska mä haluan nähdä mahdollisimman monta Oscar-ehdokas elokuvaa. Tämä elokuva oli siis saanut 4 Oscar-ehdokkuutta. Paras elokuva, paras sovitettu käsikirjoitus, paras kuvaus ja paras alkuperäiskappale. Ja mitään mä en oikeastaan tästä tiennyt ennakkoon muuta kuin, että Oscar-ehdokkuuksia tuli. Mielenkiinnolla lähdin tätä katsomaan. Mutta millainen leffa tämä olikaan ja mitä mieltä mä siitä olin, niin se selviää arvostelusta. Mutta totta kai täytyy ensin mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutukset kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja totta kai se myös auttaa kanavaa. Jos haluat muuten auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet näkee muun muassa videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin videoa aina jakson kuvauksiin ja voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Ja oikein paljon kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä. Nyt arvostelun pariin. Eli tosiaan, mä en tiennyt tästä etukäteen oikeastaan mitään. Tässä tosiaan 4 ehdokkuutta tuli, paras elokuva, sovitettu käsikirjoitus, kuvaus ja alkuperäiskappale. Leffan pääroolissa nähdään Joel Edgerton, joka olisi mun mielestä ehkä tarvinnut ehdokkuuden roolistaan, sillä mun mielestä hän tekee yhden uransa parhaista rooleista. Tässä elokuvassa on semmoinen ihanan kaunis kuvaus, semmoinen rauhallinen, kaunis, se on samalla surullista, se on vähän semmoinen kotivideomainen, semmoinen, että se olisi kuvattu joskus 1900-luvun alussa tai osia siitä sellaisella vanhalla kameralla, niin se välittyy jotenkin hienosti tästä elokuvasta. Ja just kuvauksesta tämä elokuva saikin Oscar-ehdokkuuden, joten siitä on mahdollista saada pystiä. Mä toki luulen, että tämä leffa tulee jäämään ilman palkintoja. Tämä on silti semmoinen hyvin tyypillinen Oscar-ehdokas elokuva. Muutenkin tämä leffa on semmoinen, se on semmoista rauhallista, lepposaa menoa, mutta samalla semmoista melankolista ja surullista. Tässä leffassa ei sinänsä tapahdu hirveän paljon, mutta silti siinä taas tapahtuu paljon ja lopulta se on todella semmoinen surullinen kertomus yksinäisyydestä ja tutkielmasta tämmöisen vähän niin kuin aivan tavalliseen elämään. Elokuva kertoo Robert Grenier-nimisestä miehestä, joka toimii metsurina tai tämmöisenä puunhakkaajana ja vähän samalla rautateiden rakentajana. Siitä kai se nimi Train Dreams, sillä tämä ei keskity oikeastaan juniin, mikä oli vähän yllätys, koska mä ajattelin, että tässä leffassa olisi junia enemmänkin. Ehkä siellä sitten nähtiin unta junassa tai jotain. Tässä leffassa nähdään myös, miten tämä Robert rakastuu tämmöiseen Gladys-nimiseen naiseen ja yhdessä he saavat lapsen ja miten ihanasti asiat ovat. Toki Robertin ollessa sitten aina kuukausia kerralla pois, niin se alkaa nakertamaan vaimoa ja he miettivät jonkunlaista vaihtoehtoa tulevaisuudelle. Me nähdään myös tässä, miten tämä Robert tutustuu töissä monin eri persooniin, ystävystyy töissä hieman sen ulkopuolella erinäköisiin henkilöihin. Samoin me nähdään vähän, miten Robertia alkaa ahdistamaan ja häntä syö muisto siitä, että töissä yksi työkaveri kuoli ja hän ei voinut estää tätä kuolemaa millään tavalla ja se jää kummittelemaan hänelle koko hänen loppuelämän ajaksi. Robert kokee myös erinäköisiä muita suruja ja menetyksiä elämänsä aikana ja
me nähdään niitä, seurataan näitä asioita, mutta muuten hän elää tämmöistä vähän rauhallista elämää, viettäen paljon aikaa yksin tai sitten työn merkeissä. Ja tämä on lopulta semmoinen hyvin surullinen, melankolinen draama-elokuva, joka itkettää paikoin aika paljon. Elokuvan pääroolissa on siis Joel Edgerton, joka näyttelee tätä Robertia. Hän vetää todella hyvän roolin. Siis hän tulkitsee jotenkin todella mahtavasti tätä Robertia, tavallista miestä, jota sitten alkaa nakertamaan elämässä tapahtuvat vastoinkäymiset ja jotenkin Edgerton on tosi mahtavassa vedossa. Tätä roolisuoritusta on myös haikean surullista katsoa, koska se vaan on niin, se jotenkin niin pääsee niin ihon alle. Muissa rooleissa me nähdään muun muassa Felicity Jones, joka näyttelee tätä Gladysia, Robertin vaimoa. Hän tekee tämmöisen ihastuttavan pienen roolin ja sopii hienosti Robertin rakkauden kohteeksi. William H. Macy nähdään Arne Peoplesinä. Tämä on tämmöinen Robertin työkaveri ja ystävä. Ja taas William H. Macy vetää todella hyvän pikkuroolin. Saa samalla nauramaan, samalla on välillä hieman haikeana mielenkin ja hän on tämmöinen mukavan ihastuttava ystävähahmo. Muissa rooleissa tässä on muun muassa Clifton Collins Jr., joka on Boomer, Alfred Sching on Fu Sheng, on Paul Schrader ja Nathaniel Arkandia, John Delia ja Kerry Condon ja kertoja äänenä kuullaan Will Pattonia. Kaikki vetää ihan hyviä rooleja, eniten noista Felicity Jonesin ja William H. Macyn lisäksi Kerry Condon on ehkä isoimmassa roolissa tässä ja sitten tietenkin Will Pattonia, jota kuullaan kertoja äänenä, toimii varsin hyvin. Mutta ennen kaikkea tämä on Joel Edgerton show ja muut on aika sivurooleissa, sillä hänen hahmonsa keskitytäänkin eniten ja hän pääseekin mahtavasti esille. Tämän elokuvan on ohjannut Clint Bentley, jonka toinen pitkä elokuva tämä itse asiassa on. Bentley on myös kirjoittanut tämän yhdessä Greg Kvedarin kanssa ja se perustuu Dennis Johnsonin pianoisromaaniin. Tämä oli mun 8. 10 parhaan elokuvan Oscar-ehdokas leffasta se oli itse asiassa hauskaa siinä mielessä, että mä mietin, että mä annan myös tälle arvosanaksi sen 8/10. Tämä oli mun mielestä semmoinen ihastuttavan surullinen, samalla semmoinen elämänmakuinen elokuva. Siinä olisi voinut ehkä vähän enemmän asioita tapahtua, mutta sitten taas tämä elokuva kestää sen tunti 40 minuuttia, niin se elokuva meni melko verkkaisesti ja oli niin sanotusti helppoa katsottavaa. Elokuva ei ole mitenkään liian pitkä ja tänä päivänä se on suorastaan siis lyhyt, kun se kestää vain tunti 40 minuuttia. Eli helppo katsoa ja jos haluat semmoisen hienon kokemuksen, mutta samalla vähän haikea ja surullisen, niin mä ehdottomasti suosittelen. Löytyy siis Netflixistä. Laita kommentteja. Ootko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä oot siitä? Tykkäät, et? Miksi et? Mitä mieltä sä oot roolisuorituksista? Entä Oscar-ehdokkuuksia? Meinaatko, että tulee voittamaan parhaan elokuvan, sovitetun käsikirjoituksen, kuvauksen tai alkuperäiskappaleen pystejä, tai miten muuten luulet, että pärjää Oscareissa, tai mitkä on sun omat veikkaukset Oscar-pystien voittajaksi. Laita kommentteja. Ja muista ottaa Leffahullun somekanavat haltuun, ja ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.